No niin, moikka! Nyt olisi tää mun vastausvideopostaussysteemin kakkososan aika. Ja tehdäänkö niin, että ruvetaan vaan käymään kysymyksiä läpi ja mä lätisen sit siihen loppuun jotain vähemmän tärkeetä no, eilen jäätiin 7, niin jatketaan nyt sitten siitä 8. Eli kysymys numero 8. Jos voisit saada jotakin oikein suuressa koossa, mitä se olisi? No, mä tiedän, vaikka tää kysymys tuli anonyyminä, mä tiedän 100 varmaksi, kuka tämän on kysynyt. Ja vastoin kysyjän odotuksia, mä vastaan tähän talo, en porkkana. Tänään siis ihan takuulla on kysynyt armas aviomieheni Mikko. Ja tää kysymys pohjautuu saatteeseen, kun mä saatiin joululahjaksi semmonen lautapeli, Sano suoraan. Ja siinä pelissä oli toi kysymys, että jos voisit saada jotain oikein suuressa koossa, mitä se olisi? Ja siinä mulla oli vastausvaihtoehtona toi porkkana ja talo. Mä vahingossa vastasin sen porkkana. Siinä on semmonen Select-O-Matic 5000 niminen pahviläpyskäjuttu ja sit siitä pitää valkata väri, sen vastauksen väri, minkä valkkaa. Ja mun piti vastata se talo, mutta mä vastasin ihan oikeesti vahingossa sen porkkanan. Ja no voitte kuvitella, mitä läppää siitä saa aikaiseksi. Tää on niin mua taas tämmönen sählääminen. Mut joo, vastaus oli siis talo. No 9. Ootko aina tykännyt iskelmämusiikista? No joo, siis silleen mä oon aina ollut musiikin suhteen kaikkiruokainen ja musiikki on aina ollut mulle kovin lähellä sydäntä. Lapsena ja pienempänä mulla ei niinku erityisesti nimenomaan se iskelmä ollut, vaan oikeastaan kaikki kelpas. Mutta sit se iskelmäbuumi, se alkoi niinku silloin, kun mä rupesin seurustelemaan Mikon kanssa, koska Mikko on aina kuunnellut iskelmää ja no, seura teki kaltaiseksi. Yes. No sitten 10. Mistä lähtien oot käynyt Mattila keikoilla ja kuinka monta keikkaa on takana? Ensimmäinen keikka oli Annelin ja se oli juhannuksena 2007. Eli tänä vuonna tulee 7 vuotta kuluneeksi, kun tää harrastus alkoi. Niin se aika menee. Ja niitä keikkoja, no me hiljattain laskettiin noin nimmarikortit ja niitä oli 44, mutta se ei oikeastaan ole niinku se todellinen lukema, koska monella keikalla niinku likoilta on jäänyt kotiin tai on loppunut kortit ja joskus ollaan otettu noiden uusien levyjen kanteen nimmaria tai jotain, että se oikea lukema on ehkä lähempänä sitä 60. Uskaltaisin näin väittää. Joo. 11. Mitä kaikkia eläimiä sulla on? No, meillä on tällä hetkellä 2 perhoskoiraa ja 2 kerviiliä. Plus 1000 villakoirat. 12. Onko sulla sisaruksia? Kyllä on 2 isoveljeä, aivan loistavia tyyppejä. 13. Oletko käynyt jonkun leipomoalan ammattitutkinnon, kondiittori tai muu sellaisen, vaiko vain itse oppien? No, mähän olen koulutukseltani ravintolakokki, että periaatteessa leipurikondiittorin ammattia mulla ei ole. Ja no totta kai me niinku siellä keittiön puolellakin, niinku, kyllä me sielläkin niinku välillä leivottiin just jotain juustokakkuja jälkiruuaksi tai jotain. Mutta sitten opiskelun viimeisenä vuotena, eli 3. vuotena, mä otin valinnaiseksi ja tein juhlatäytekakkukurssin ja sieltä sitten se innostus tuohon leipomiseen oikein niin kunnolla lähti. Et sieltä sai hyvät selatteet, vinkit ja niksit, mistä sitten pääsi niin itteensä kehittämään, tai on tässä vuosien aikana päässyt niin kehittämään itteensä. Ja niin no äidin kanssa mä oon niin leiponut totta kai niin kuin varmaan moni muukin. Pienenä lapsena tosi paljon leivottiin kaikkea. Äiti oli leipuri, meillä leivottiin todella paljon ja silloin jo niin kuin ihan lapsesta asti on kaikkia kakkuja tehnyt ja tällainen, että osittain mä oon itse oppinut ja osittain koulusta tullut vinkkiä. 14. Mikä on parasta moottoripyöräilyssä? No, tää nyt voi olla vähän ehkä semmonen klisee, mutta se
semmonen vapauden ja lentämisen tunne, varsinkin jossain moottoritiellä. Niin onhan se aivan erilaista ajaa moottoripyörällä kuin autolla, että moottoripyörä on ihan siis, se on niinku vaan hupiajoon. En mä sitä siis niinku autolla, kun oikeasti täytyy mennä johonkin, niin sitten on auto sitä varten, että moottoripyörä on ehkä enemmän semmoista nautiskelua ja hauskanpitoa varten. Et siis joo, mä vastaan sitä semmoinen vapauden ja lentämisen tunne. Se on parasta siihen. Sitten 15. Olisi hauska kuulla, että mitä ajattelet tamperelaisuudesta, murteista ja omasta puhetyylistäsi, kun sulla se on sellainen selkeä persoonallinen. No joo, tamperelaisuudesta mulla tulee ensimmäisenä mieleen Manserok ja jääkiekko. Kumpikin erittäin tärkeitä asioita mulle. Jääkiekossa Ilves, ehdottomasti Ilves. Ja Manserok, Eput, Juise, Popeda, kaikki aivan loistavaa kamaa. Mä tykkään todella paljon Manserokista. Kyllä, että ne on saatteet, jääkiekko ja Manserok, ne on saatteet tärkeimmät tamperelaisuuden asiat meikäläiselle. No tuosta puhetyylistä, niin mä aika paljon käytän niin kuin R:ää, tai silleen tosi korostetusti ton R:n sanan. Se ei ole niin kuin, siis se on vaan muodostunut mulle niin kuin elämän aikana semmonen puhetyyli, että vaikka mun perusmoikkaus, niin moro oikein tamperelaisittain tulee, että kaiken mä puhun silleen kunnolla R:llä, että niinku Rotvallin reunalla oikein silleen, että vaikka itse en nyt virallisesti Tampereella asukkaan, niin meiltä tästä tuohon Tampereen rajalle on todella pieni matka, niin tässä niin kuin melkein voisi sanoa itseensä tamperelaiseksi. Ja sitten mä niin kuin, nimenomaan mä käytän niin kuin mä-sää, en mä-sä, eli mä venytän sen ään sieltä näiden sanojen perästä ja jonkin verran mä käytän näitä oikein kliseitä tamperelaisia juttuja, että nääs tai nysse tulee. Joskus ne tulee vahingossa, noi lausahdukset tai noi sanat, mutta joskus sitten mä taas oikein koittaa korostaa sitä, kuinka Tampereelta on, niin sit saattaa niinku vähän tarkoituksellakin vetää niitä mukaan, mutta niin. No, ilmeisesti toi Tampere on vaikuttanut aika paljon mun puhetyyliin ja kaikkeen olemukseen niin mun elämän aikana, kun se tuossa vieressä on ollut. Hei, nyt me ollaan kuulkaa taas jo viimeisessä. Eli numerossa 16. Kysymys on, onko miehelläsi pallo jalassa? No mun käsittääkseni se on siinä... No mun käsittääkseni sen pallot on siinä metrin ylempänä, että ei se sen jalassa kyllä ole. Ja niin, toivottavasti vastaus miellytti. Ja eiköhän siinä. Tässä oli nämä kysymykset nyt tällä erää ja tämä aihe kokonaisuudessaan. Että mä oon erittäin kiitollinen teille kaikille, jotka jollakin tavalla osallistuitte tähän, joko laittamalla kysymyksiä tai ihan vaan vaikka, että olette katsonut tämän videon ihan loppuun asti. Kiitos tosi paljon.